Intiankatu 40 asiakkaita, ensimmäinen kutsu. Intiankatu 40 autoa tarvitaan, toinen kutsu. Auto 285 Intiankadulle. 285, kiitos. Tehtaankatu 29, 3 asiakasta odottaa, ensimmäinen kutsu. Tehtaankatu 29, asiakkaita, toinen kutsu. Tehtaankatu 29, 3 asiakasta, kolmas kutsu. Auto 101 ottaa Tehtaankatu. Hei, mikä voit sä hyvin? Hei hei. Hei hei. Teilläks oli taksi? Ei, kun me tilattiin jäteauto. Mutta sä saat nyt hoitaa homma. Onks toi kunnossa? Ei se oo kunnossa. Älä sä siitä välitä. Mennään. Minne mennään? Kotiin. Hei, mun koti on lähempänä, viekää mut ensin. Me viedään Aki ensin kotiin. No sä asuu kauempana, sä oot aivan nuijaa. Sä tässä nuija oot. Se on meidän kaveria tossa kunnossa, meidän pitää katsoa, että se pääsee kunnolla himaan. No helvetti, sä saat maksaa. No ei mulla on rahaa! Ei mullakaan! Sä oot koko illan sönköttänyt, että sulla on rahaa taas. Hei! Onks tolla rahaa? Hei, on sillä sen lopputila. Juu, kyllä me selvitään. Mennään. Minne? Me asutaan kaikki lähellä toisia. Ajat tosta Sörkän suuntaan. Mikäs sun nimi on? Mika. Mulla oli pentuna Marsu, jonka nimi oli Mika. Mika on Mika. Mika on mies. Mikapa tassa. Mikä se juttu lopputilista oli, jos mä saan kysyä? Se menetti duunipaikkansa tänään. Onks se kunnossa? No ei se oo kunnossa. Eikö se ole just päässyt kertomassa, että se menetti tänään työpaikkansa? Se elämä menee päin vittua ja se duunipaikan menetys on vaan pikkuinen osa sitä kaikesta. Miten niin? No siten niin, että tänään oli ehdottomasti se elämän huonoin päivä. Siten niin säätänä. Eilen oli kuitenkin.
Ikävä kuulla. Mitä sä siitä tiedät? Sulla voi olla minkäänlaista käsitystä siitä, miltä tosta tuntuu just tällä hetkellä. Mä luulen, että just tällä hetkellä siitä ei tunnu oikein miltä. Miten se herra taksimies rupee vittuilemaan maksaville asiakkaille keskellä yötä, hä? Varo vähän, idiootti, saa ajaa! Sä tässä oot idiootti! Lopettakaa nyt, saatana nuijat, vai haluatte sitten kävellä? Saaks mä kysyä jotain? Mitä? Toi teidän kaveri. Mikä sen elämässä on ollut niin hirveetä? Paitsi että se sai potkut. Ai, että mikä on ollut niin hirveet? No minäpä kerron, mikä on ollut niin hirveet. Tänä aamuna se lähtee töihin autolla, uudella autolla. Vasta maksettu tämä auto. No, se ajaa siis töihin, pysäköi auton, menee sisälle. Se on myöhässä, mutta ei se mitään, koska se on aina myöhässä. Mutta tänään huonoja uutisia. Se on saanut potkut. Yhden kerran liikaa myöhässä. No sitten sillä on tappelu pomon kanssa, iso tappelu. Ja ne heittää se ulos ja perässä ne heittää lopputili sinne kirjekuoressa tosta noin vaan siihen kadulle. No, tämä poimii sen kirjekuoren ylös, puhdistaa itse ja lähtee menemään autolle. Mutta siinä se on, sen uuden auton sijasta. Siinä on rikottu, paskaksi potkittu ja hakattu pelkkä auton luuranko. Joku saatanan idiootti on hakannut tämän uuden vastamaksetun auton täysin paskaksi. No tämä tietenkin ottaa pari ryyppyä rauhoittuakseen ja sitten ottaa pussia ja menee kotiin. Ja kotona odottaa vaimo ja tytär. 16-vuotias tytär. Ja kumpikin vaimo ja tytär itkevät. Ja vaimo sanoo tälle, että niillä on suuri ongelma. Ja sitten tytär juoksee itkien huoneeseensa ja vaimo selittää tälle, että tämä tytär 16-vuotias. Tietenkin naimaton. On raskaana. Ja tosi hyvän näköinen se 16-vuotias tytär. Mitä sä nyt purposkina tolla lailla puhuta parhaan kaverin pikkutyttärestä? En mä nyt sitä tarkoittanut. Kyllä mä tiedän, mitä sä tarkoitit, saatana limanuljaska. Oliks tossa kaikki? Ei siinä ollut kaikki. Tämä sitten tietenkin kertoo vaimolleen duunistaan siitä, että on saanut loparit ja autosta. Ja vaimo saa hysteerisen kohtauksen ja huutaa, että se haluaa avioeron. Että tämä on huono isä ja huono aviomies. Ja sitten se ajaa sen ulos siitä talosta semmoisen saatana ison lihaveitsen kanssa. Leipäveitsen. Lihaveitsen. Se sanoi itse, että se on leipäveitsen. Se sanoi nimenomaan, että se on lihaveitsen. Okei. Olis se voinut mennä pahemminkin. Mikä voi mennä pahemmin kuin toi? Okei. Herra taksimies. Mitäs esimerkiksi sulle on tapahtunut pahempaa kuin tolle? Haluatteko te, että mä kerron? Kyllä. No, onks teillä lapsia? Minulla on poika. Minulla on tyttö. Ja mä oon erittäin ylpeä siitä, että mulla on poika eikä tyttö. Jos sä oot idiootti, tyttö on paljon parempi.
Silloin ei ainakaan poikaa, josta voisi kasvaa samanlainen kuin sä. Ja sun tapauksessa sillä on jotain merkitystä Ja sun vielä. tapauksessa ei ole kohta enää millään Hei, mitään merkitystä. lopettakaa! Vai haluatte sitten nuijat tosiaan kävellä? No mitenkäs se hirveä tarina, joka sun piti kertoa meille? Mä oon naimisissa. Se on hirveetä. Kova juttu. Vaimo ja minä me tehdään kovasti töitä. Vaimo tekee yhtä työtä ja mä teen kahta työtä. Me on säästetty rahaa, että me voitais perustaa perhe. Tyttö tai poika. Vuoden verran me on tehty töitä, että me saatais lapsi. Se on hyvä duuni, jos sen sattuu saamaan. Pidä nyt turpaiskiin, anna se kertoo loppuun. Onks toi sun muija? On. Eija. No, joka tapauksessa vähän ajan kuluttua se tuli raskaaksi. Me oltiin onnellisia. Vaimo vatsa kasvoi ja kasvoi. Sitten 6. kuukaudella se alkoi voida huonosti. Joten mä vein sen sairaalaan. Ja nopeasti. No, oliko se kunnossa? No mä vein sen sairaalaan ja ne otti sen heti sisään. Mä olin huolissani. Mä odotin ja tunnit kulu. Lopulta lääkäri tuli ja sanoi, että Eija on saanut lapsen. Ja että se oli kunnossa ja lapsi, pieni tyttö, oli elossa. Mä olin niin onnellinen, että mä melkein räjähtin. Pikku tyttö. Joo. Mut lääkäri oli tosi huolissaan. Se sanoi, että lapsi oli etuajassa. Ja että se oli toistaiseksi okei, mutta että se oli hengityskoneessa. Ja sitten se sanoi, että tuskin olisi mitään mahdollisuutta, että se jäisi eloon. Mitä sitten tapahtui? No seuraavana päivänä mä toin vaimon kotiin sairaalasta. Mutta sen lapsen piti jäädä sinne hengityskoneeseen. Teidän olisi pitänyt nähdä se. Niin pieni ja täydellinen. Pienet kädet, pienet jalat. Se oli kuin pieni ryppyinen maapähkinä. Mut lääkäri ei antanut kovin paljon toivoa. Se sanoi, että se ei eläisi viikkoa kauempaa, meidän pieni tyttö. Ja Eija pelkäs niin, että se meinasi tulla hulluksi. Niin mä tein päätöksen. Mä päätin, että mä en rakastaisi tätä pientä pikkuruista lasta. Jos se kerran kuolisi, mun täytyisi pysyä kovana. Mä en kestäisi sitä tuskaa, mikä tämän lapsen menettäminen saisi aikaa. Niin mä päätin tappaa mun rakkauden. Sitten meni viikko ja vauva oli yhä elossa. Sitten meni toinen viikko ja vähän kolmatta. Täyden 3 viikon kuluttua se lapsi oli vielä elossa, eikä lääkäri antanut vieläkään mitään toivoa. Se alkoi suututtaa mua. Mä istuin hereillä keittiössä koko yön ja vaimo valvoi makuuhuoneessa. Siinä mä istuin just ennen sarastusta. Silloin oli ulkona just tällainen valo kuin nyt. Eija tuli mun luo ja sanoi, että mä oon tehnyt virheen. Mä tajusin, että näin on. Jos se lapsi kerran aikoi selviytyä, se tarvitsisi kaiken mun rakkauden. Voimakkaimman mahdollisen rakkauden. Se oli helpotus. Mä tunsin, miten mun rakkaus sitä lasta kohtaan tulvi jokaisesta mun arvottoman ruumiin huokosesta. Mä tunsin itteni onnelliseksi ja kirkkaaksi. Se pieni pähkinä oli meidän lapsi. Me itkettiin onnesta ja rakkaudesta. Me yritettiin syödä aamiaista, mutta ei pystytty. Sitten me ajettiin sairaalaan. Me haluttiin, että se lapsi tuntisi meidän rakkauden koko voima.
Tultiin sairaalaan. Lääkäri oli meitä vastassa. Se kasvot oli hyvin vakavat. He veti meidät syrjään ja kertoi, että just pari tuntia aikaisemmin, just ennen auringon nousua se vauva oli kuollut. Että ei ollut enää mitään tehtävissä. Oli liian myöhäistä. Voi vittu. Älä välitä. Sä voit varmaan saada sun vaimollesi toisen lapsen. Niin varmaan voidaan joskus. Tosi surullinen tarina. Se on hyvä jätkä, Mika. Aki, sä oot täys paska. En ton elämä niin hirveetä ookaan. Vitun piipittää saatana pikkuasioista. Joo, kun toisilla ihmisillä on oikeita huolia ja murheita. Sä oot ihan oikeassa, Mika. Sä oot hieno mies. Hei. Mä oon kohta aivan perillä. Käänny tosta seuraavasta oikealle ja sit vasemmalle. Se on meidän katu. Entäs toi teidän kaveri? Onko se nyt kunnossa? Paskat siitä. Älä siitä väliä. Entäs se vaimo ja iso veitsi? Mikä veitsi? Vitut siinä. Kyllä se änkee itsensä jommankumman meidän himaan tai johonkin, jos se pääsee omaan kotiinsa. Siipi mikä siipi. Älä välitä. Kyllä kaikki vielä selviää. Joo. Vie terveisiä Eijolle. Vaimolles. Joo, vie paljon terveisiä multa kanssa. Hei, Aki. Herää, hei, Aki. Kuka vittu sä oot? Missä vitussa mä oon?
Sä oot yhdessä vitun taksissa vitun lähellä kotias ja sä oot mulle tän vitun kyydin velkaa. Mä tiedän. Joo. Mikä ei oo ilmaista. Kiitos. Oot sä kunnossa? Tiedät sä varmaan missä sä oot? Joo. Helsinki. Huomenta, Akki. Huomenta. Did you like the video? Subscribe to our channel and participate in the weekly prize draw.